Luonnonmaan tulevaisuus näyttää hyvälle. Meillä on siinä mielessä ainutlaatuinen tilaisuus tässä, että luonnonmaa on omalla tavallaan neitsellinen alue. Meillä on mahdollisuus kehittää jotakin alusta alkaen, jotakin sellaista, mitä ei ole missään muualla. Ja samalla hyödyntää tätä ainutlaatuista ympäristöä, missä luonto on keskeisesti läsnä. Ja sillä tavalla rakentaa mielenkiintoinen, viihtyisä asuinpaikka ja mahdollisesti myöskin työpaikka tuleville sukupolville.